Morjesta, morjesta täältä FH750 ohjaamosta. Se täytyy aina edelleenkin mainita, että tuota, ajaa 750. Mutta tässä on semmonen vivahde. Mä kävin tuossa, oliko se nyt eilen, Siimetin kanssa kävin viimeis tuon pillarin kaivinkoneen tuohon yhteen paikkaan ja isua pohtivaa lähdin sitten Siimetillä. Ja eihän se kääntynyt sinä tien pääsee, sit kun mä lähdin, mulle huudettiin sieltä ajo-ohjeita ja tuota, ei millään lavettia ympäri siellä purkupaikalla. Mä ajoin ensin muutaman 100 metriä eteenpäin ja totesin, että siellä ei pääse pois. Ja sitten mä peruutin tielle ja lähdin sellaista mäkiä sinne ylähän. Ja tuli niin tiukka kurvi, että mä päässyt sielläkään. Sitten mä peruutin sinne purkupaikalle. Ja tuo serkkupoika jo siinä silloin, kun mä sen kanssa sinne jotenkin soittelin, niin se sanoi, että eikö se nyt kääntynyt sinne purkupaikalle. Että pökkäät sen sinne pistohon vai? Ja mä en ollut siitä oikein innostunut, niin. Mutta sinne, mihinkä se käski sen pökätä periaatteessa, niin siinä mä sen sitten käännin lopuksi. Niin mut on alennettu nyt sitten, kun serkkupoikakin totesi, että ei tosta, en osta sun hommista, kun tuu mitään, niin nuppi hommihin, että mä lähdin nyt pelkällä nupilla vain ajelemaan ja ihan opettelemaan vaihteiden vaihtuu. Vähän on tämmönen, kelit, niinku tieto jo kuivat, mutta sitten justiin tää, kun ajelee niinku alemman numeron tieverkkoa, niin kaikki varjopaikat on tosi petollisia ja epätasaista. Ja kaikki metsätiet alkaa pikkuhiljaa puhkeamaan läpitte. Mutta se oli ehkä se tähän videon aihe, miksi mä innostuin niinku kuvaamaan, että se on alkanut tää Rahdin metsästäjät-sarja Yle Areenasta. Se on ilta koittanut. Se meni mättääseen tuo nauhoitus. Mä kuvasin pitkän, tai kuvasin sitä ajoa siinä. Katsellaan vain ajoa hetken päästä, mutta loppuu mikistä virta. Ja mä juttelin 10 minuuttia teille ja ei tullut mitään ääntä. Melkein sanoi, että löi vähän limpulle kättä siinä purun lopuksi. Mutta jatketaan tästä ajelua siinä taustalla ja niin, se on alannut se Rahdin metsästäjät-sarja Yle Areenasta. Ja ne on ollut, tai mun teki mieli tehdä niinku semmonen, reagoidaan video tai niinku arvostellaan. Ja olisi vaikka ottanut niinku kaverin siihen, että olisi niinku katsottu sitä sarjaa ja sitten kommentoitu siihen. Mutta siinä tulee varmaan nämä tekijänoikeushommat niin, että ei se varmaan käy, kun siinä on Warner Bros. Ja Yle mukana, niin se ei varmaan niin kuin käy se, että sitä näytetään pätkeästä sarjasta. Mutta sanokaa toki, jos kokeillaan riskillä, että lähteekö kanava alasta, olisiko kiva nähdä semmonen, että katsotaan pieniä pätkiä siitä Rahdin metsästä ja sarjasta ja sitten kommentoisin yksin tai jonkun muun rekkakuskin kanssa siihen. En mä tiedä, tuleeko sitä mitään, mutta olisi niin tehnyt mieli, mutta en tiedä sitten. Mutta siitä itse sarjasta, siis se oli yllätys, kun mä ajattelin, että mitähän ihan suoraa paskaa se on taas, niin kun sitä vähän mainostettiin, ja mä ajattelin, että se on ihan paskaa. Mutta mä oon sitä 4 jaksoa nyt kattonut, ja siis se oli positiivinen yllätys. Siinä on se Juha ja Atlas, sitten on Lehtisen Juuso, kulttirahtari, ja sitten siinä oli jotakin muitakin, siinä oli yksi vanhempi pariskunta, ja sitten jotakin muitakin, niin suomalaisia rahtaria siellä Amerikassa, niin kannattaa katsoa se sarja anyway, jos kiinnostaa rahtihommat. Niin siis oli niin positiivinen yllätys, se oli niinku, ne juo siinä kaljaa ja kiroolee, mikä sekin on niinku positiivista, nehän on kaksi tärkeintä asiaa. No ei nyt niinkään, mutta kuitenkin, niin siis yllättävän aidon tuntuunen. Ne ihan puhuu aitoja juttuja, että näillä Juhalla ja Atlaksella on siinä nyt tietysti vähän omaa huumoria. Täytyy siinä soutakin olla vähän tuommoisessa sarjassa, mutta se on semmoinen sarja, että minkä mä olisin voisin sanoa, että mä olisin sen melkein itse leikannut ja kuvannut ja näin. Että se on niin kuin yllättävän viihdyttävä oli.
Ja sitten tulee semmoista ihan hyvää tietoakin, minkä muista se on siellä Amerikassa ajaminen. Ja sitä lehtisen juusta näkee kyllä, että sehän ajaa vain öisin, sillä on vanha kempsu siellä. Vanha Kenworthi vai mikä sillä oli. Ja se tykkää ajaa öisin, että valot näkyy. Ja se on kyllä niin kuin positiivisessa mielessä, niin kuin pikkupoika päästää menemään. Ja silti sitä näkee vähän, että se elämäkin on koulinut sitä, että muutamat jäljet on tehty. Ja tällä Juhalla ja Atlaksella, niin no ne oli omanmoisensa porukkaa. Sitten siellä se vanha pariskunta ja niin sillä yhdellä kaverilla oli sillä, mä en muista mikä se sen auto, mikähän Lone Star se oli sitten, mutta silloin oli kusivehkeet siitä hajalla ja seurotteli osia ja siinä se oli kyllä niin kuin, siis erittäin positiivinen yllätys tommonen. Ja siinä oli niinku naisohjaajat, naistuottajat jotenkin, mitä mä katsoin tää lopputekstiä, niin siinä on aika paljon musaa. Mä tykkäisin käyttää videossa enemmän musaa, mutta kun kaikissa on aina tuo tekijänoikeusongelma, niin ei sitä voi käyttää. Enkä mä tiedä, tosi moni ei tykkää musiikista. Mä tykkäisin laittaa aina vähän sellaista fiilismusaa tiettyihin kohtiin kuitenkin touhaa, niin sillä saisi niinku tunnelmaa. Mutta jännityksellä odotan, mä oon sitä oikein niinku, mä sen 4 jaksoa tosiaan kattonut ja mähän jäin aivan jäin kiinni siihen, että ei malttaisi niinku kattoa edes loppuun. Mutta hyviä vertailuja niinku tänne Eurooppahan ja siihen Amerikan mantereen ajamiseen niinku. Ja hyviä näkökulmia, ne tosiaan äijä puhuu kohtuu suoraan asia kuitenkin. Se oli, niin kuin, siis se oli niin hyvä yllätys. Tämä ei varmaan niin kuin monellekaan, ketä ei rahtihomma kiinnosta. Ja vaikka ajaisikin rekkaa, niin ei varmaan tuommoinen kiinnosta. Mutta ne, joita kiinnostaa, niin ei muuta kuin katsomaan. Se olisi niin kiva just sellainen soffaperunat tyylisesti, että istuisi jonkun kaverin kanssa. Ja saisi sen ohjelman siihen vähän pyörihin taustalle pätkiä siitä ja saisi siihen kommentoida. Semmoista on tosiaan ollut niin suosittuja, niin olisi ollut kiva vain tehdä semmoinen. En tiedä. Tähän muuta mulla oli, päivällä oli niin hyvä tatsi päällä, että olisi ollut sitä niin kuin enemmänkin asiaa. Mutta ei siinä. Mutta kattokaa se sarja ja kommentoikaa, jos tehdään riskillä jotakin semmoista. Jos tehdään riskillä semmoista pientä pätkää niin kuin. Jotakin kommentointipätkää. Niin, varmaan saisi ne, mitkä on yleensä ollut tommosia, niin kuin, jotka on ollut jossain sarjassa mukana, niin ne on saanut tehdä niitä, ne on saanut niin kuin, oikeudet siihen, mutta muahan ei pyydetty siihen, että tietysti jos joku Yle maksaisi mulle kortin sinne Amerikkaan, niin mähän voisin lähteä sinne ajelemahan toiselle tuotantokaudelle. Mähän olin silloin joskus, oli tosiaan, mielestäni yhdellä videolla on sanonut, että mähän olin joskus menossa sinne ajamahan, mutta se jäi menemättä. Mutta kiva katsoa. Kiva katsoa sitä arkia siellä, kun suomalaiset on huo. Tää oli tämmönen lässyn video. Käsi on aivan limppun. Joo. Palata.